tavoitteena on, että ensi vuonna 100% meidän tekstiileistä kierrätetään. Se taisi olla taso viime vuonna joku noin 70%, vajaa 70%. Se tarkoittaa myös sitä, että tämä on iso mahdollisuus sen ostokohteen asiakkaille, joka me ostetaan. Välttämättä se ostokohde ei ole toiminut ihan niin kestävällä tavalla kuin me taas täällä Suomessa ja Lindströmissä toimitaan. Ja sitä kautta sitten myös ostokohteen asiakkaat saa varmaankin pienennettyä omaa hiilijalanjälkeään, kun me ollaan sitten se firman omistaja ja hoidetaan tekstiiliprosessit mahdollisimman kestävällä tavalla. Joo, ehdottomasti. Ja toi on niin kuin siis itse huomannut tässä, kun tietyllä tavalla tämmöisen vastuullisuuden ja ympäristön kanssa nyt tehnyt töitä tässä tämän vuoden aikana, niin jokainen yhtiö sen tiedostaa, että sitä hiilijalanjälkeä täytyy pienentää, mutta sitten niin kuin näissä pienemmissä yhtiöissä ei välttämättä ole just näitä resursseja ollut siihen, kun sitten taas teidän tyyppiset isommat yhtiöt, ne panostaa todella paljon, niin tämä tarjoaa kyllä erinomaisen mahdollisuuden myös niille pienemmille yhtiöille ja heidän asiakkaille.